Hei, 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 hei. Hei kaikki blogin lukijat, täällä on taas Pumpkin. Hei. Sanoinko tarpeeksi monta kertaa hei? Tulin julkistamaan Eurocosplay-hahmon, koska lupasin sen ehkä tehdä jossain aiemmassa merkinnässä ja tein sen tällä tavalla klassisesti videolla, niin kuin tein sen myös viime vuonna. Ja nyt kun on videoiden makuun päästy, niin eihän tästä varmaan pääse millään irtikään. Oikeasti mun piti tehdä tää päivitys, meikit ja perukki päällä, mutta en kyennyt siihen, koska puku on vielä vähän osissa. Anteeksi. Hahmo on pärinää. Uudestaan. Jack Sparrow. Captain Jack Sparrow. Ja Jack on mulle ollut aina todella tärkeä hahmo. Päätin joskus ensimmäisenä vuotena, kun aloitin cosplayn, että kossaan Jackia vielä joku päivä, kun mun taitoni ovat kehittyneet sille tasolle, että ei tarvitse hävetä silmiä päästä ja ylipäätään pystyn toteuttamaan sen. Sinänsä Jack on oikeasti ollut kaiken tämän mun cosplay-harrastukseni ajan poikkeus, koska minkä tahansa muuhun vaikeaan projektiin olen pystynyt tarttumaan. Mutta en Jackiin, koska en halunnut raiskata sitä kossia. Ja sitten lopulta tein sen vuonna 2010. Ihan hyvä ajankohta, sanoisinko. Olin ihan tyytyväinen. Ja sitten parantelin sitä vuonna 2011 ja tein sen Pelagostos joku pakana jumala version Jackista. Ja sekin oli ihan kiva. Olisi kiva käyttää se Desukonessa sunnuntaipäivänä, mutta se ei taida valitettavasti mahtua mukaan. Mutta sille ei voi mitään, koska jollain kossaajalla on niin isot lavasteet, että ne eivät välttämättä mahdu autoon, jos rupean siihen mukaan vielä änkemään sellaista tämmöistä tötsää päihin, että sen takia tämän kokoista, koska siinä on se sulka, joka ei saa mennä rikki. Kaikki on kesken, kaikki on palasina, kaikki on murusina. Kirjaimellisesti. Mä en tiedä mitä tästä tulee. Mä toivon, että tästä tulee jotain hyvää. Joo, kyllä mä varmasti petyn, jos jotain ehkä sijoitusta ei tule, mikä on täysin mahdollista. Se on aina mahdollista. Eihän tässä ole niin käynyt kuin 1 000 000 kertaa. Silloin joskus mä erähdyin kyllä osallistumaan Hall Cosplay-kisaan Jackilla ja tuli eka sija, mutta en kyllä oikein itse asiassa kokenut, että ansaitsin sitä. Joten nyt tämän aivopierun jälkeen on tullut aika. Mä oon myöskin nämä kaikki vuodet haaveillut siitä, että mä pääsisin tekemään esityksen ja mä säästelisin tätä hahmoa cosplay-kisaan, johonkin isompaan cosplay-kisaan. Ja nyt ne molemmat tuli samassa paketissa ihan yhtäkkiä täysin puskista. Mulla oli aivan eri cosplay-suunnitelma tänne Eurocosplay-kisaan. Mutta sitten kun Frostbiteissa julkistettiin tämä pikkujuttu, että länsimaalaiset hahmot ovat myös kisassa sallittuja, niin siinä sitten vähän vingahtelin siellä yleisössä. Ehkä kuvittelin, että hiljaa, mutta ehkä koko sali kuuli sen. Koska tää on vaan ollut meikäläiselle se tavoite. Kaikki nämä vuodet. Ja tässä sitä ollaan. Ehkä. Joo. Mä sanoisin, että mä vihdoinkin olen valmis. Mä oon siis niin kuin valmis, niin kuin, että mun yleinen käsityö, niin kuin taitoni, käsityötaitojen taso on sitä luokkaa, että minun 15- tai 14-vuotias itseni hyväksyisi tämän osallistumiseni Eurocosplay-kisaan. Eli mä en ehkä välttämättä hajota niitä proppeja lavalla. Ääniraita on vielä tekemättä täysin. Jonkun verran on materiaalia kerätty koneelle.
mikä on hyvin erikoista, koska, ja siis se on suuri stressin aihe, koska yleensä mulla on ollut tapana aloittaa äänirajojen rakentamisesta, mutta nyt tämä päivitys on aika lailla tässä ja mä en tiedä yhtään tuuks mä palaamaan takaisin tämän kameran eteen ennen tai sitten näppäimistön eteen ennen Eurocosplay-kisaa, eli odotetaan sitä jännityksellä. Ja terveisinä sinne jonnekin, en tiedä minnekä, kuvatkaa Eurocosplay-kisa jotenkin kivasti tarpeeksi läheltä ja tarpeeksi hyvällä äänenlaadulla, niin se olisi tosi kiva. Koska sitä vähän niin kuin ollaan kaivattu jo näin vuosina, on ollut vähän parempaa videomatskua ja joskus vähän kehnompaa. Mutta oikeesti vielä viime hetken toiveena täältä kisaajalta ja uskon, että puhun myös muiden kisaajien puolesta ja myös yleisön, koska tiedän, että ihmiset tykkäävät katsoa kisoja ihan muuten, vaan myös jälkikäteen YouTubesta tai jostain vastaavasta mediasta. Juu! Sanoinko jo, että onnea kaikille kisaan, kaikille kanssakisaajille. Tsemppiä itselleni myös tässä toivotan. En tiedä, että mitenkä tästä nyt sitten selvitään. Ehkä mä jotenkin päädyn sinne yleisön eteen jonkin näköisessä puvussa ja sitten ehkä kyseenalaisesti toimivissa lavasteissa, mutta katsotaan. Mä myönnän, että mua pelottaa ja jännittää todella paljon. Mutta siihen asti toivotan oikein hyvää loppukouluvuotta niille, joilla sitä on vielä jäljellä. Hyvää kesän alkua, joka on aivan hyvin kauniisti ja loistavasti ja raikkaasti alkanut. Ihanaa. Toivotaan, että on lämmin, mutta ei liian lämmin Desokonissa. Ja nähdään!